Tällä videolla perehdymme tarkennettuun hakuun. Haetaan Helsingin Seljankuka ry:n vapaaehtoisia, jotka puhuvat äidinkielenään jotakin muuta kuin suomea tai ruotsia. Haluamme lähettää infokirjeen kaikille, jotka eivät puhu äidinkielenään suomea tai ruotsia, jolloin heille lähetään englanninkielinen tiedoite. Voimme kerätä kätevästi joukon kaikista kontakteista Helsingin Seljankukan vapaaehtoisista, jotka puhuvat äidinkielenään jotakin muuta kuin suomea tai ruotsia. Valitaan ensin, että olemme hakemassa henkilöitä. Seuraavaksi ehdoksi voimme laittaa, joiden organisaatio on Helsingin Seljankuka ry, joiden rooli organisaatiossa on vapaaehtoinen. Henkilön äidinkieli on jokin muu, eli ei ole. Ja nyt kun halutaan valita 2 vaihtoehtoa, valitaan ensin Suomi ja painamalla Ctrl voimme valita toisenkin. Näillä ehdoilla TP-Fonds hakee kontakteista henkilöitä, joiden äidinkieli on jokin muu kuin suomi tai ruotsi, rooli organisaatiossa on vapaaehtoinen, jotka kuuluvat organisaatioon Helsingin Seljankuka ry. Kun ehdot ovat valmiit, paina hae. Tässä näemme otannan tarkennetulla haulla. Seuraavalla videolla lisää tarkennetusta hausta.